On kova. Lita jo tyhjä. Mä oon ihan täynnä. Haluatko sä mun lopu? Aina saa sanottaa. Ding, ding, ding. Moi ja tervetuloa Valion YouTube-kanavalle. Mä oon Tomas ja tässä mun vieressä on SuomiTuben mies, myytti ja legenda, Ed Speaks. Kiitos kauniista sanoista, Tomas. Morjesta. Ja etunkaan tänään me tehdään tollanen mansikka vanoffe ja tossa päkkärillä vähän keskusteltiin jo ennen kuvauksia ja Eetu myönti, että tätä on tullut tehtyä ehkä sellainen 100 kertaa, että vanha tekijä ei tietää niksit. Tää löytyi viime kesänä tää resepti, kun tuli toi vaniljakreemi markkinoille ja sen jälkeen mun elämä on mullistunut. Sitä on tullut väännettyä mökillä joka reissulla. Se on helppo, kun ei tarvi laittaa edes uuniin, niin sen tietää, että se on bängeri resepti. Ei voi epäonnistua. Erinomaista. Tähän reseptiin sä tarvitset Valion vaniljakreemiä, kuohukermaa, keksejä, voita, mansikoita, Valio Viola Kinuski tuorejuustoa, mantelirouhetta ja that's it. Mä laitan voin sulamaan, niin rupes sä rouhimaan noita dominokeksejä. Noniin. Tähän on nyt annosteltu vähän enemmän kuin alkuperäisessä reseptissä. 50 grammaa, mä oon huomannut niin kuin kokemuksessa, että se ei riitä. Tässä on vähän ekstra. Boss man. Joku 70 ehkä, se pitää niin kuin imeä. Tää mies tietää. Saa vähän niin kuin soveltaa, no niin. Se on aina terve. Mä luotan suhun. All right. Rupes sä murentaa niitä, niin mä rupeen lämmittää tätä. Mä rupeen murentaa. Tässä on kädet savessa saman tien. Eetun tuntien, niin en yllättynyt siitä, että äijä laittoi mut rouhimaan. Mitä? Ollaan joskus rouhittu pelipalvelimella. Silloin kyllä mä taisin rouhia ykkösenä, mutta ei tarvii mennä siihen tällä kertaa. Joo. Mä täällä sulattelin tämän voin. Joo. Eli sä oot kohta saanut ne murennettu, niin sit sekoitetaan nää siihen. Joo. Ruvetaan painelle tähän sit semmonen kiva tiivis massa. Meillä on täällä kakku pohja sille, tai vuoka. Mut nyt se näyttää siltä. Niin kuin pitääkin, vähän voi, on siellä pari tuommoista. Mutta se on kiva, että on semmoinen suutuntuma. Kyllä, mä kyllä. Tykkään siitä. Sitten voita sekaan, eikö näin? Voita päälle. Otatko se sekoitus vastuun? Mä voin ottaa sekoitus vastuun. Pese ihmeessä kädet no tässä niin, välissä. Kiitos Tomas. Nyt näyttää hyvältä. Miten se Eetu? Sä oot tollanen mansikka vanoffeen ekspertti, mutta miten muuten, miten sä suhtaudut tähän ruoanlaittoon? Kyllä mun niinku ruoanlaitto on kivaa. Mä dikkaan pistää niinku itse kokeilla kaikkea. Mä oon vähän semmonen eksperimentaalinen. Okei. Okay. Sen takia sä tiesit tämän voikikankin. Kyllä. Noniin. Lähdetään aina kokeilemaan silleen, rikotaan vähän niitä rajoja. Ja ehkä niinku omassa tekemisessä aina pointti ollut se, että niinku rohkaisis ainakin esti, että se tekee itsestä safkaa. Se houkutus on iso siinä sohvalla tilata jotain kuljetuspalvelusta. Mut sit kun vaan jaksaa tehdä itse, niin mun mielestä se on palkitsevinta. Joo. Kyllä sä tiedät itekin, sä oot semmonen meal preppaaja jätkä, että se tuntuu hyvältä, kun safkat on valmiin seuraavaksi niin. Viikoksi. Niin se on, mut meissä on ehkä se ero. Et kun sä oot se kokeilija, mä oon vähän se äijä, että mä katson tasan tarkkaan sen reseptin ja mä en lähde muuttaa mitään. Okei, eli mä oon se reseptimies. Sä oot se reseptimies, okei. Okay. Kyllä. Seuraat orjallisesti. Juu. Onks koskaan tullut vastaan semmoista, että hei, tää resepti olisi voinut olla vähän parempi? Olisiko se semmoinen, mitä sä voisit itse tuunaa? Kyllä mä oon niin hyvä kokki sitten, että kyllä se sillä on. Niin, että se on onnistunut. Mä onnistun. Okei. Okay. Koskaan epäonnistu. Vanilja, kreemi ja yksi tämmönen tuorejuusto, Kinuski tuorejuusto. Nää, ota sieltä astia. Ja vatkataan nää sileeksi. Miisa on kova leipomaan teistä. Joo. Onks toi tullut, onks toi löytänyt tiensä teidän keittiöön toi vaniljakreemi? Kyllä se on löytänyt, mutta mähän saan yleensä Miisalta nähdä sen lopputuloksen. Mm. Niin mä voin vaan päätellä. Mä tiedän yhden reseptin ainakin, missä tää varmasti on. Oot sä enemmän se kokkailija versus se leipoja teillä vai miten jakaan? Mä kyllä kokkailen. Aina ei täydellisyys onnistu yköisellä. Mitä täältä puuttuu? Täältä puuttuu mantelirouhe. Mä nyt tuossa innostuin kattelemaan ja tuomitsemaan sun rouhinta jälkeen. Kyllä. Joo. Jäi vähän mantelit rouheet laittamatta. Paha, kun pitää keskittyä moneen. Mutta sä hoidat sen, mä hoidan tämän vatkaamisen. Täällä menee siis sekaisin toi vaniljakreemi ja sitten toi tuorejuusto. Kyllä vain. Parasta muuten, kun pääsee nuolemaan nämä työkalut. Haluatko sä heti? En mä tiedä. Laitetaan ensin tähän, katsotaan sen jälkeen, mitä jää. Eli se levitetään nyt tuohon päälle. Ja sen jälkeen se lähtee vetäytymään kaappiin hetkeksi aikaa. Katteleks sä hintoja esimerkiksi asioille vai meeksä ihan silleen, että tätä mä haluan kokata, joten ostan nämä aineet? Vai niin kuin, että miten sä suunnittelet sitä tavallaan prosessia?
Se on hyvä kysymys. Mennään vähän fiiliksen mukaan. Mä olin pitkään semmonen, että mä menin kauppaan nälkäisenä, otin sen vastaan, mikä tuli. Mä näen ekana tuossa vaikka broilerin fileen suikalle, että mä saatan miettiä, okei, nyt lähdetään vääntää joku hullu vokki tosta tai jotain. Mutta tänä päivänä tulee suunniteltua tosi paljon ja katsottua vähän jo etukäteen inspistä just niinku resepteistä. Että mitä tehdään? Mä haluaisin niinku laajentaa mun omaa ruokapalettiin. Paras mikä voi olla on se aurajuusto. Sen ympärillä on aina hyvä rakentaa. Mä rakastan aurajuustoa, niin sit mä niinku toi on erikoinen, koska se ei ole mun juttu. Aurajuusta. Niin. Kyllä sä vielä joku päivä Tomas opit. Ehkä mä opin. Ei sitä tiedä. Se ehkä kun tulee vastaan se oikee niin kuin tavallaan käyttötarkoitus, niin ehkä se sit natsaa. Joku joulu sä opit sen, että se laitetaan se iso könttä sen pipanin päälle ja syödään. Ai. Ehkä. Mut joo, kun vastaten sun kysymykseen, niin kyllä mä katon, että mitkä on mulle tuttuja semmosia brändejä, mikä mä tiedän, että ne on varmasti hyviä. Sä varmaan tiedät, että mä oon sellainen meal preppausihminen, niin miten sitten sellainen puoli, että onko sä ikinä silleen vaikka, että sä sunnuntaina tekisit koko viikolle safkat? Kyllä, tänä vuonna mä oon aloittanut. Joo, mä oon meal preppannut tänä vuonna. Kova homma. Tosi paljon, koska se ruoan laittaminen on välillä tosi vaikeeta. Ja se on ehkä isoin, helpoin tekosyy olla laittamatta ruokaa siihen, että en mä nyt ehdi tai jaksa. Tai on liian kova nälkä, mulla menee liian kauan, eli 40 minuuttia tähän joku. Niin, niin sit sunnuntai, mä teen samaa kuin sinä nykyään. Eli hullu meal preppi päälle ja sitten on koko viikoksi safkaa ja hyvää safkaa. Se on laitettu huolella, rakkaudella silloin sunnuntaina. Kyllä. Niin kyllä ja se on niin mukava napata vaan sieltä. Ja just lämmittää näin. Just kyllä. Sille hetkellä, kun sä tarvitset 3-5 minuuttia ja sulla on se hyvä safka. That's it. Saat nuolla nämä, mä nuolen lusika. Eiks me tällä mennä? Näillä mennään. Tää menee jääkaappiin hetkeksi aikaa vetäytymään. Yes. Ja mitä pidempään sen parempi. Sen jälkeen ruvetaan työstämään sitten seuraavia kerroksia. Tää onkin aika lailla valmis. Kyllä. Sä jätit tarkoituksella tähän näin paljon vielä. Oi juma. On kova. Aikas tyrkkiä. Mä jo tyrkkiä. Mä oon ihan täynnä. Haluatko sä mun lopun? Kakku on nyt viilentymässä, vetäytymässä. Yes. Rupes sä pilkkoa meille Tomas vähän mansikoita. Tee semmosia siivuja ja säästä muutama mansikka silleen, että niistä voi tehdä vaikka lohkoja ja sit koristellaan siihen päälle. Yes, eli me tehdään siivut siihen väliin. Sen jälkeen siihen päälle tulee kermavaahto, minkä mä vatkaan nyt. Joo. Ja sitten koristellaan nätimillä mansikan palasilla. No sehän natsaa. Vappu tulossa. Mitä äijä vie piknikille? Onko se sellainen äijä, että sä ostat tuoreita mansikoita, meet sinne Sivan kanssa, vai ootko sä se äijä, joka duunaa vaikka tällaisen mansikka vanoffeen, vähän jotain niin kuin muuta siihen sivuun? Ja... No se vähän riippuu fiiliksestä. Joo. Mä oon pasha-äijä. Pasha-äijä? Ootko sä ikinä syönyt pasha? No en oo. Et oo syönyt pashaa? Vau. Wow. Se on semmonen tosi niin kuin rahkaherkku. Joo. Se on tosi perinteinen, mun lapsuudessa tehtiin aina, mun äiti aina teki pashaa. Se laitetaan semmoseen puiseen, vähän niinku semmoseen kartioon tai semmoseen kolmioon. Jutellaan tämän jälkeen. Pitäisköhän nämä mansikat? Nyt alkaa olla aika hyvä määrä. Alkaa se ehkä olla. Joo. Mutta joo, siitä pashasta sen verran. Äijällä jää vähän kesken. Siihen on tosi helppo resepti esimerkiksi Valion sivuilla. Joo. Sellainen sitruunapasha. Siihen tulee vaan rahkaa ja vähän kuohukermaa. Ja se on oikeasti tosi simppeli. Se pitää antaa yön yli tekeytyä. Se on ihan tämä hyvä, siinä vähän sitruunankuorta ja se tulee siis tosiaan pääsiäisestä, sehän on pääsiäisemmin oikeasti. Mutta se siirtyy mulla vappuun asti ja sitten sen jälkeen voidaan ottaa pikku simamunkki. Eiköhän oteta kakku täältä. Noniin, olisiko se vähän tekeytynyt? Varmasti. Tohon päälle voin laittaa niitä mansikoita, säästä vähän, niin saadaan koristelua. Oot sä koristeellinen? Mä en osaa ikinä koristella mun niin sanottu... Ai onko koristeellinen? Nyt mä näytän sulle Eetu. Minkä takia mä sain Kuviksesta aikanaan 8? Kuviksesta 8? Voiko siitä saada vaan 8? Anteeksi. Törkeetä. Anteeksi, se on mun törkeetä. Mielestä vähän semmonen, että kaikille, jotka tsemppaa ja yrittää. Mutta joo, sulla on kyky. Kyllä. Eikö niin? Mun edesmennyt kondiittori vaarini varmasti arvostaisi tätä. Kyllä. It's done. Miten sä sijoittasit? Saat antaa vision nyt. Mä laittasin niiden kermavaahtojen päälle, tiedätkö? Ne kannattelee silleen kivasti. Keskelle. Muutaman. Niin just jotenkin tolleen. Joo joo, silleen ne kannattelee niitä. Joo joo. Niitä on kuitenkin monta niitä sun kermavaahtotyyliä. Kyllä. Siellä. Wow. Looks good. Ruvetaanko me maistele? Ollaan me kovia. Ruvetaan maistelemaan. Haluatko sä? Ei kun, ole hyvä. Mä otan kunnia. No okei. Okay. Ota kunnia. Mä otan kunnia. Sä oot mestari tässä. Miten iso... Näytä mulle. Tomas, miten iso pala me halutaan tätä? No Ota sellainen medium pala. Medium pala, eli neljäsosa vai? Hei, ei krumplannut pahasti. Ei. Pohja pysyy.
voita oli ekstra, niin se kyllä se jämähtää. Liian vähän voita, niin sitten tulee semmoinen kuiva ja se murenee. Ja sitten se on vähän semmoinen crumble, se pitää syödä jostain mukista. Kyllä. Tuliko sulle liian pieni pala? Ei tää... Pärjäät sä oikeesti? No katotaan nyt sitten. Aina saa santsaa. Aina saa santsaa. All right. Ding. Ding, ding. Kesä. Kesä. Tää on kesä. Kahvi tohon vielä. Iltapäiväkaffe. Sitten joku ristikkolehti. Mä jotenkin näen mun viime kesän mökillä tän. Kyllä me onnistuttiin. Kyllä me tehtiin tää. Nyt Eetu on kuitenkin vuorossa. Syö siinä vaan. Nyt on vuorossa 5 nopeeta. Okei. Okay. Mitä sulla on jääkaapissa aina? Voita. Munkkisima vai tippaleipä? Munkki. Mitä sä teet, Tomas, kun sä kokkaat? Mä juon limsaa samalla aina. Lapsuuden lempiruoka. Kinkkukiusaus. Miten vähennät ruokahävikkiä? Käytän kaapista vanhat pois luomalla niistä jotain uutta. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kiitos Eetu, että olit vierailemassa täällä kanavalla. Jos haluatte testata tällaista hyvin kesään mielen vievää herkkua, niin linkki on tuolla kuvauksessa tähän reseptiin. Erittäin hyvää vappua kaikille. Kyllä, oikein hyvää vappua. Muistakaa juoda simaa, syödä munkkeja ja tippaleipiä. Just näin. Se on moro. Moro.